What a nice song to do. Onnea, sä olet juuri saanut EMA-palkintoon vuoden naisartistina tai vuoden naissolistiksi. Joo, tässä se on. 5 kiloa. Oh, 5 kiloa? 5 kiloa. Tämä on upea palkinto mulle pitkän uran jälkeen. Mä olen todellakin tehnyt yli 30 vuotta töitä. Ja täällä mä jaksan vielä mennä lujaa ja siinä mielessä tää on hieno juttu. Ja miltä se tuntuu, että menestyä musiikkibisneksessä niin pitkä aika? No mä ehkä karsastan sanaa musiikkibisnes, toki se on myös sitä, mutta jotenkin niinku, kun mä aina niinku tässä ihmettelen sitä, kun ihmiset kysyy, että no miten tää niinku kannattaa. Ja niinku, silloin kun mä aloin tekemään, en mä miettinyt tällaisia asioita ollenkaan, että toivoin, että mä voisin tehdä ammattina tätä työtä. Ja sitten kun ihmiset, jotka mun ympärillä on, kaikki tekee tätä sydämellään, että kaikki on oikeasti, niin kuin, ei siinä mietitä oikein muuta kuin se, että me halutaan tehdä hyvää musaa. Ja jos se niin kuin, tuo ihmiselle onnea, iloa ja sanomaa, niin me ollaan tyytyväisiä. Ja sit mä oon saanut nyt niin kuin ammattilaisten arvostuksen ja yleisön arvostuksen, niin mitä enempää mä voin toivoa. Ja mikä oli sun inspiraationa, kuka sen opettaa biisinä? Se oli aika merkillinen biisi, se sai monta eri käännettä. Et se oli ensimmäinen versio, sitten tuli toinen versio, teksti muuttui monta kertaa. Se oli itse asiassa aika vaikea tehdä ja myös laulaa se oli vaikea. Ja sitten se pikkuhiljaa istui paikoilleen ja sitten tuli sit tällainen hitti. Et siinä oli pitkä, ei ollut helppo tie sekään. Se oli, että esiintyjä tämä biisi tänne EMA-galassa. No, tämä oli ihan super ja mua jännitti vähän sen ennen sitä, mutta sitten mä pääsen valloilleen, niin mä mietin aina vaan sitä tekstiä, mitä mä haluan sanoa, niin sitten tulee kaikki ihan luonnostaan. Oli tosi makeeta. Se oli ihana keikka. Joo, ja sitten kun mä näin ihmisten fiilikset ja ihmiset ruokki sitä, että ihmiset antaa niin, yleisö antaa mulle niin paljon, niin mä pystyn sen voimin tekemään asioita. Vanha juttu, mutta jännä juttu. Sä olit mukana vain elämäohjelman ensimmäisellä tuotantokaudella. Miten tämä vaikutti sun uraan ja sun yksityiselämään? No mä luulen, että mä olin yksi niistä tyypeistä siellä, jonka uraan se ei vaikuttanut niin paljon. Et mulla oli valtavasti yleisö jo siinä vaiheessa keikoilla. Mä olin jo niin sanotusti tunnettu siitä, mitä mä teen. Mä luulen, että se sen verran muutti mun uraa, että tuli ihmisiä, jotka ei aikoinaan ollut kuunnellut mun musiikkia. Et sieltä tuli uutta yleisöä ehkä lisää, erilaista yleisöä. Ja yksityiselämään ei vaikuttanut mitenkään. Ja viimeinen kysymys. Kuka suunnittelee tämä ihana logo? Tämä on mun oma logo. Ja tässä on tämmöinen Merto Otsamo on ollut vaatesuunnittelijana, että mulla on selässä myös. Kiva, ja se on myös sun sormuksissa. On, totta kai sitä pitää olla joka puolella. Mä sanon, että pitää olla nöyrä, mutta ei liian nöyrä. Siisti, paljon kiitoksia Kaija. Kiitoksia. Mun täytyy kallistaa tätä mikrofonia. Mutta ajatelkaa, tässä on tosi pitkä matka takana. Ja
mä en olisi ikinä uskonut, että 30, yli 30 vuoden jälkeen mä oon tehnyt tätä hommaa. Ja mä olen täällä ja saan naissolisti Emma. Tää on aivan huikeeta, mä itkettää kovasti.